Mä selailin tuossa pari viikkoa takaperin Kikkelis-kokkelista ja vastaan tuli lyhyt pätkä jostain leffasta, joka vaikutti ihan mielenkiintoiselta, joten mä ajattelin, että tämähän voisi katsoa illalla vaimon kanssa. Kurkkasin ensin, että löytyykö sitä Netflixistä, no eipä näkynyt, joten ei muuta kuin selvittämään, että mistä se mahdollisesti löytyy. No se löytyi sitten Viaplaysta, mutta jostain helvetin syystä se ei kuitenkaan ole katsottavissa Viaplayn kuukausimaksulla, vaan pitää erikseen vielä vuokrata sieltä. Tässä kohtaa totesin, että imekään sykkivää en ole maksamassa. Pari päivää myöhemmin ajattelin, että hei, voitais katsoa naperoiden kanssa katsomosta Muumipeikko ja Pyrstötähti, mutta vaikka mulla on katsomo plus urheilu ja voin katsoa liigaa ihan kusipäisellä hinnalla, niin siihen hintaan ei juuri tämä kyseinen lasten elokuva sitten kuulukaan. MTV.fi-sivuston mukaan kyseiseen pakettiin sisältyy kotimaisia ja kansainvälisiä sarjoja, elokuvia ja dokumentteja sekä lastenohjelmia, mutta eipä vittu kuulu Muumipeikko ja Pyrstöyskä. Siis näitä suoratoistopalveluita on nykyään muutenkin jo ihan helvetisti liikaa. Kuinka monta näitä oikein tarvitaan? Yksittäinhän nämä palvelut ei maksa kuin 5-15 euroa kuukaudessa, mutta kun niitä vitun vaihtoehtoja on 100 ja joka sarja on eri palvelussa. Pitäis olla Netflix, HBO Max, Sky Showtime, Disney Plus, Katsomo Plus, Ruutu Plus, Pornhub, Prime Video. You make me sick. Ja ihan kun tää suoratoistopalveluiden ylitarjonta ei jumalauta riittäisi, niin sit vielä soitellaan jostain Elisalta, että hei, ota Elisa viihde, hei. Hei, voi tallentaa suosikkiohjelmia telkkarista, hei. Painokaa kaikki helvettiin, mä katson jatkossa vaan Kimmoa ripiitillä Yle Areenasta. Vituttaa ihan periaatteesta tämmönen.